Moi, tervetuloa Trail Huntersin Tupe-kanavalle. Me ei olla Komulaisen kanssa nähty yli viikkoa. Ja viimeis kun me nähtiin, niin mun lopputulema oli se, että aamulla kun mä heräsin, niin mun housut oli revennyt perseestä. Meillä on alamäkiluistelu teemana tällä kertaa. Mulla on tässä nyt vähän käyty pyöriin jäällä. Tai no mä oon käynyt. Siellä oot käynyt. Mulla on ihan hirveä influenssa. 4. vai 5. päivä menossa. Tää on ihan kauhea tauti, mutta hyvä seura tekee ihmeitä. Kaikki lähti liikkeelle Rautalammesta ja itse asiassa viikkoa ennen kuin noi skabat alkoi, niin siinä oli muuten meikäläisen kauden ihan ekat laskutkin, kun nämä radat on nyt vähän heikossa, että niitä ei ihan joka kulmalla ole. Niin me lähdettiin poikaan kanssa vähän katsoa, että miltä reitti näyttää. Pakkasta oli kevyt 32 astetta siinä päivänä, niin pistettiin vähän töppöstä jalkaa ja lähdettiin Niklaksen kanssa kiertämään. Ja sitten se koko ajan sanoi, että joo, tän tuut tälleen ja tän tälleen. Ja sitten kun lähdetään laskemaan, niin sä näet, kun joku vetää ekaa ja sitten se huutaa sieltä alhaalta vaan, että lähde tulee vaan! Niin, että esimerkiksi se viimeinen mäki, mikä siinä Rautalammella oli tosi haastava, että vauhti nousee 50, niin kun sä näet, että se kaveri menee, joka on kyllä tuplasti parempi kuin sä. Mutta sitten kun se huutaa, että se tietää about, että toi on oikein semmonen tyyppi, että se niinku tietää, että okei, sä menet tuolla tasolla ja se pystyy sanoa, että nyt se vaan painelee, että lähdet tulee siellä. Ja vaikka toi on yksilölaji, niin silti siellä on niinku hyvä henki, että siellä niinku kaveri jeesataan ylä- ja alamäessä. Nimenomaan tässä tapauksessa myös ylämäessä, koska mehän siis luisteltiin myös ylös. Niin kun kelasta 3,5 metriä, se on niinku ihan super tiukkaa, niin mä sanoin, että ei paljon pakarareeniä tarvinnut illalla tehdä. Mut siis nyt meni niinku ihan superisti urheilun puolelle. Repeskö housut? Ei revennyt, kun mulla oli tommoset MK tuplasti liian isot teltat päällä. Niin. Mut siis noi ihmiset, niin iso sydän. Näin menee! Treenin jälkeen jäi semmonen, että okei, ei mitään niinku kammokamalaa, että niinku tää on täysin hallussa, mutta että tää on laskettavissa, että niinku, et jotenkin hyvillä fiiliksillä lähti sit siihen Riders Cupiin. Mut sit tuli kisaviikonloppu. Perjantai-aamu Rautalammella pakkasta on 34 astetta. Meillä on alkamassa luistelijoiden briefi ja sen jälkeen alkaa treenit ja sen jälkeen jatketaan aikalaskuilla. Siis niin siisti, että tommonen niinku kuitenkin suhteellisen pieni suomalainen pitäjä, sit sinne pamahtaa yli 145 laskijaa ympäri maailmaa. Siis niin siisti tapahtuma. Pitää vaan miettiä kaikkea lämpöstä. Niin pitää miettiä lämpöstä, kuten Chile. Joo, mä oon Chilestä nyt tytös. Sä oot siellä? Mä oon just menossa rannalle. Mä oon Kapkaupungissa nyt. Sanna, missä sä oot? Mä oon Valilla. Hiki valuu. Ja sitten lähtee naisten kamppailosijoista 9 ja 10. 5 seconds warning! Go! No niin, ja sieltä lähdössä on Kristiina Komulainen ja Mari Koivumaa mäkeä alas. Esimerkiksi toi Rautalammen rata, niin se on ihan äärimmäisen nopea ja sit siinä lopussa vauhti nousee about 50 ja kaikki huipentuu hyppyyn, mitä ennen siis sun on vaan pakko tulla sille täysiä päin paarella pois, koska sen jälkeen tulee sit vielä ylämäki, että jos sä pannutat siihen, niin sit se on vähän förbii. Joo, just niin. näin. Sä voitit oman lähön. Vittu kotiin. Vittu kotiin. Kristiina, miten meni? No mä odotan vaan sitä, että me päästään bailaan. No niin, minäkin! Joo, en mä ollut ihan kärkisijoilla siellä, mutta mä olin perjantai aikalaskun jälkeen 8. Mut sitten lauantaina puskista tuli tämmönen heikko nimi, vallitseva ringeten maailmanmestari Susanna Tapani, joka veti sit ihan siis överipohjat. Mut oikeesti, tuolla on niinku maailman kovimmat laskijat mimmit mukana ja sä oot vetänyt pohjat tänään. Mikä fiilis? Ihan yllättävän hyvin meni, että ei mitään. Annetaan vaan palaa. Mikä on sun taktiikka? Ei oo taktiikkaa, anna vaan mennä niin kovaa, kun uskalla vaan mennä. Tiedätkö, kun se mimmi vetää, niin se näyttää siltä, että se ei tee mitään. No kun mä olin just sanomassa, että se on niin ärsyttävää, kun sä katot, kun ne huiput vetää, niin ne saa näyttää sen liian helpolta. Että sulla tulee semmonen olo, että no minäkin nyt, mitä tossa nyt vähän pysyä pystyssä. Ja siitä vaan alas tulla. Niin. Ja mut sit sä näet siinä, että sit kun se huipun jälkeen tai sen kärjen jälkeen ne seuraavat, niin sit sitä niinku actionia on siinä. Et koska sit sen luistimen käyttö ei oo, kun pitäisi tehdä tiukkoja käännöksiä ja jarruttaa ja vielä väistellä muita siinä matkan varrella, niin sit se vaikeusaste vähän lisääntyy. Mulla oli ihan sikahauskaa ja mä en niinku todellakaan niinku finaalilaskuun yltänyt, mutta se mikä jäi ehkä harmittaa kaikista eniten oli just se Susannan lasku. Niin oli. Siis et Mimmi tuli ihan puskista, veti pohja-ajat ja koko finaali johti ihan heittämällä. Mut kun se ei oo kisannut, niin se ei tiennyt sitä pelin henkeä, että sun pitää niinku viimeiseen sekuntiin, kun se on ton lajin yksi niinku hienoimmista ja miksi se on niin yleisöystävällinen laji, ihan maaliviivalle asti ja jopa yli. Ja siinä lajissa on siis semmoinen säätö,
luistin pitää tulla maaliviivan yli. Silloin sä oot ylittänyt maaliviivan. Siis tälleen niin kuin vanhana kilpa-autoilijana, kun katsoo noita alamäkikisoja, niin se virhe, tai ei se ole virhe, vaan se, että mitä jengi ei ymmärrä, on se niin sanotusti ajolinja, että miten sä luistelet, että minkä linjan sä otat, ja sitten se, että kun sulla on muita siinä mukana, niin sä et voi vetää sitä niin kuin leveätä linjaa, sitä nopeinta aina, koska se toinen saattaa tuikkaa sieltä niin kuin sisältä ohi. Niin olisi tosi siistiä mennä ensi kesänä esimerkiksi, niin ottaa noita alamäkiluistelijoita ja viedä vaikka ulos jonnekin kartingradalle, missä näytetään, että miten ne linjat muodostuu, että mikä siinä on se ajattelutapa, että sä menet mutkaa sisään, niin ei se kuinka lujaa sä menet sinne sisään, vaan kuinka lujaa sä tuut sieltä ulos. Ja sitten ryhmässä, minkälaista linjaa sun kannattaa ajaa, kun sulla on jengiä takana tai edessä. Niin ei sillä aikalaskulla enää kissatilanteessa mitään väliä, miten sä oot sen vetänyt. No, mutta Rautalampi tuli koettua ja sitten siitä viikon päästä sitten toi Laajavuori ja Red Bull Crashed Ice MM-osakisa. Ja sen viikon aikana niin kuin ehkä merkittävin muutos ulkoisissa olosuhteissa, niin pakkanen niin katosi ja katosi itse asiassa vähän liikaakin, että käväsi jossain vaiheessa plussan puolella, mutta loppujen lopuksi se, että miten se olisi voinut pysyä siellä, niin kaikkia hyvin. Vähän tässä alamäkiluistelussa aina sellainen, että jännä nähdä tilanne, että millä sinne ylös mennään. Ja. Kun siis, Riders Cupissakin, niin me mentiin sitten aikalaskuissa, päästiin mönkkäreillä ja osa käveli luistimilla ja välillä luistellaan mäkeä ylös, niin tuolla Laajavuoressa katon ne hissit. Niin esimerkiksi edellisenä viikonloppuna, kun mä olin käynyt siellä, niin terät vaan lumeen ja vedetään terillä ja sit se on välillä semmoista luistimilla juoksentelua siinä niin kuin hiihtohississä. Mutta nyt me saatiin lipit. Ai tässä oottu noin minnarit? Joo. No miten meni? Mä haluan aina semmoista sketsiä vähän aikaa nähnyt. Mä nauroin katketäkseni. Tiedättekö, niinku ihmiset, jotka on niin atleettisia ja niinku hamplaa koreen. Oli semmosia mäkikotkia liikenteessä, kun vetää sille huterin jaloille. Sitä rinnettä alas ja niinku tuntuu, että kakkihousussa. Itsehän otin ne sitten pois ja kävelin. Ja lunta, sitä tuli niinku enemmän kuin laki salli. Me seistiin siellä rinteen yläpäässä, siis ihan hetki vaan ennen kuin me lähdettiin jenginä valuu sieltä alas, niin mulla oli kypärän päällä tommonen kasa lunta, vaikka oli hetken ollut niin, vaan kyllä. siinä. How's my hair? Looking good. Vittu, mitä pehmeä jää. En tiedä. Jotenkin se oli niin pehmeä, että sit mä kokeilin mennä ilman laseja. Niin välillä meni tälleen näin, kun ei nähnyt mitään. Ja sitten se kun se oli niin lumessa, niin mulla ainakin tuli semmoinen, että en mä näe mitään. Niitä on tosi vaikea hahmottaa, pienkin kumpu. Niin sit siihen menee, ei nyt kärkipiikkiä, mutta tuntuu, että mulla meni niinku. siinä, kun tullaan sen kivitropin jälkeen, niin. Kun siinä on se, niin mulla tökkäs siinä. Ja siinä vedi just keriä. Melkein olisi ollut parempi, että olisi jättänyt kokonaan Mä oon samaa mieltä. Tosta jäi Jäi helvetin niin huono maku paska fiilis. monelle. Niin jäi. What, your headband? It's on your head still. Nyt yön aikana on pakastunut ja sieltä on lumet vedetty tuolta radalta pois. Eli näyttää tosi hyvältä. Luistimet pitää mennä erotukseen. Niihin pitää katsoa vähän profilointia, mutta ehkä suurin kysymys tässä vaiheessa on se, että miten terävät niistä, koska nyt on jo vähän mukkurainen toi rata. Mä vien ammattilaisille, niin katsotaan. Laskennallista. Avaruustiedettä. Ei ole. Tää on avaruustiedettä. Tää on Pekka-tiedettä. Kun se yö oli ihan täydellinen, meni se -5 ja se oli varmaan liukkain mahdollinen jää mitä on. Kun siellä oli se kivitroppi, niin sen jälkeen, niin, kun aikaisemmin oli pannuttanut, vaikka kun oli käynyt reenaa sitä, niin se vauhti loppui saman tien siihen. Kun mä kävin Rautalamen jälkeen yhden kerran niin kun reenaa siellä, niin oli kova pakkana, niin se oli nihkeä se jää. Mutta kun sä pannutit sen kivitropin jälkeen, niin sä tuut ihan, sä et voi tehdä mitään. Niin se on ihan herrassaan sen jälkeen. Se odottaa vaan silleen, se on siis muna-asennossa, että milloin tää loppuu, että onks meidän maalis, kattelee, tuleeks Kaari vastaan. Et jos tää jatkaa ja niinku menis. Samoin vauheella. Mut se oli huikea, kun sitten siinä itse kisassa kun katto, niin se, että just sen kivitropin jälkeen, kun jengi kun kaatuu, että vaikka ne lensi mahalle, niin silti ne se vauhtiehan ei tippunut mihinkään. Et ne tuli niinku, ne jotka oli vielä niinku seisoma-asennossa, niin ne vauhdillisesti tuli niinku sitä samaa vauhtia. Et sit vaan piti nopeasti päästä takas jaloille. Joo, ja siis niinku
jotenkin, mä en tiedä mitä jumppaliikkeitä noi on tehnyt, noi maailman huiput, mutta niillähän on siis ilmiömäinen taito nousta myös tosi nopeasti pystyyn. Kyllä. Et jos ne, niinku, et itse ja se niin, et kun ne maailman huiput, kun ne kaatuu, niin ting, ne on takas pystyssä. Joo, se näyttää melkein siltä, kun se olisi tarkoitettu. Joo, siis on sellainen wow, miten ton teki niinku. Hei, tuolla on Kristiina näyttää tuolta, kun se juoksee. No varmaan tiedätkö laajiksen jälkeen olisin näyttänytkin, jos pari tälliin tuli. No tatuoinnit on ihan last season, isot mustelmat, ne on hienoja. Niin on. Jotenkin toi alamäkiluistelu on vähän, niin kuin mitä mä huomaan, että mulle ainakin sopii tosi hyvin lajeina niin kuin enduro. Että se on yksilölaji, mutta sitten tehdään jengissä. Kyllä. Et just se tiimihenki ja jengi tiedätkö, antaa sulle hyviä vinkkejä. Vielä kerran kiitos kaikille kundeille, Camilla, Niklas, kaikki. Mutta sitten kun se kun menee jo vaan sinne ja ottaa sut, niin mä oon jotenkin niin vaikuttunut siitä. Mutta just et tehdään yksilöinä, mutta ollaan jengissä kuitenkin. Me otettiin ryhmäkuva siinä aikalaskujen jälkeen ja se lössi. Tiedätkö mikä fiilis oli olla siinä? Se oli niin siistiä. Se kuva on hienoa. Joo. Muista tilaa koko kanava. Joka toinen viikko. Keskiviikko. Käykää nyt meidän Fasessa ja hei, käykää meidän nettisivuillakin. Me ollaan oltu vähän huonoja päivittää niitä, mutta mä lupaan, että sinne ilmestyy vähän lisää matskua. Tai voitte te kommentoida tähän, että onko tässä järkeä pitää sitten koko nettisivua. Aika vahva! Ei me reagoida kyllä siihen. Hei. Anneli ei ollut luistimella, mutta Anneli oli hommissa koko viikon siellä yötä päivää. Niin olinkin. Mulla oli ihan sikasiistiä. Ja Anneli oli töissä ja no mäkin olin vähän töissä, mutta mä olin laskemassa, mutta heittimme sitten yöaikaan niin yhdessä vähän sikasiisteillä. Tic tac.